Moitos kaikki, mä oon Oskutsi, tänään me tehdään Supermarket Simulaattori. Aloitetaan. Ja juu. Nyt se sit tästä alkaa. Täältä varmaan... No, kuinka paljon meillä on rahaa, mistä näkee? Tuolla. 50. Mitä me ostetaan? Ostetaan... Ostetaan... Ostetaan ainakin leipää. Ja sit ostetaan pastaa. Ja vaikka tosta vielä. Ostetaan toinen pussi leipää. Jaa, ne tuli näin nopea. Sitten... toi. Niin. Laittakaa sit kommenttiin vinkkejä tästä, että mitä mun pitäisi tehdä tässä, koska mä en oo yhtään hyvä tässä. Niin mä en sit tiedä tästä paljon mitään. Set price. Ei, mitä se laittanut sen? 3,71. Sitten leivälle vielä hinta. 3,96 on toi market price ja laitetaan se. Sit open. Mitä tähän mennään? Miten tähän mennään? Niin nyt se meni. Okei, leipää. Noniin, tästä sit lähtee tää kauppiasura. Mitä sä ostat? Okei, leipää ja jauhoja. Noin. Kolme piste 12. Sitten laitetaan lähteä, että pystyy vaihtamaan tätä paikkaa. Laitetaan vähän tänne päin. Mitäs sä ostat? Noniin. Öö, 46. Tääkin on 46. Siis kuit teillä on näin paljon rahaa? Tasarahaa, okei. No niin, tuleeks tän joku? No niin, sieltä. Tosta. 17 senttiä. Kyllä tää tästä lähtee. Okei, sieltä tulee joku pukumies. Leipää. Pastaa.
Mitäs sä niillä teet? Taas sieltä tulee pastaa. Pelkkää pastaa. Tasaraha sulle. Mitä sä ostat? Leipää. Sullakin tasaraha. Kaikilla on tasaraha. No niin, sieltä tulee taas. Sullakin on tasaraha. Ei kun ei ollutkaan. Noin. Tän tuli valot. Kato, sieltä tulee. Mitä sä ostit? No joo. Seitsemän yksi. No niin, mitä sä ostat? Pastaa ja leipää. Ja 2 pussia leipää, okei. Miksi kaikilla on näin paljon rahaa? Voisi ostaa vähän enemmän jotain, kun on näin paljon rahaa. Et ei tarvitse ostaa pelkästään nyt halvimpia tuotteita. Et voi ostaa vaikka kaikki nuo leipäpussit, kun ei kukaan niitä ostaa. Täällä on kauppa auki. Tulkaa vaan. Sinä? Sä tuut. Tuttu. Juu. Sä tuut. Mä en päästä kyllä. Pastaa. Se vikapussi, no kiva. No. Okei, eli pasta on loppu, joten... Ja nyt nähtävästi... Juu, nyt toi niin sanoo, että flouri on loppu. Juu. Mun pitää kohta laittaa kauppa kiinni ja ruveta ostamaan täältä mun koneelta. Koska mulla ei enää leipää täällä. Eiku, no joo, mä laitan tän nyt jo kiinni. Eiku tuu vaan. Älä sitten. Miksi kaikki on just silloin tulos, kun mä laitan tän kiinni? No okei, sä ostat leipää sentään. Älä valita. Siis älä... Mä toivon, että ei valita enää niinku mistään. Ei valita. Tuot tulee... Okei. 1 pussi leipää. Oikeesti. No on se nyt parempi kuin ei mitään. Kohta varmaan tää mun kauppa menee kiinni. Mutta ei vielä. Koska täältä tulee... Mikä sun nimi voisi olla? Sun nimi on nyt Patrick. Koska sä ostat paljon leipää. Ei varmaan kohta enää tuu ketään tänne. Tuleeko vielä joku? Noniin. Okei, mä sain. Juu. Ja nyt sit ostetaan täältä
Nyt on sellainen päivä, että ostetaan muroja. Juu, sitten ostetaan sokeria. 2 pussia. Sitten tässä on vielä leipää ei tarvitse nyt niin me jäädään miinukselle. Vasta tonne. Sitten pastat vaikka tähänkin. Täältä tulee öljyä. Tohon. Nää menee tolle noin. Ja nää menee kans tohon. Susut menee tohon nyt. Ja sitten vika paketti tätä. Nää menee tohon. Joo. Mitäköhän täällä on? Tänne voi tulla. Vai mulla on storagekin tuolla. Tää kauppa on auki. Saa tulla. Niinku, et tuleeko joku? Täällä on kauppa auki. Nää ei oo mun roskia. Tulkaa. 1. Mitä mun pitää tehdä? Tänne tulee enemmän porukkaa. Ja mitä sä ostat? 2 pussia jauhoja. Noin. Sä ostat 17. Ja sä näytät ihan tuolta äskeiseltä. No niin, mitä sä ostat? Osta please sokeria tai noita. Siis nyt on kyllä joku jauhopäivä. Kaikki ostaa jauhoja. Oot pitänyt ostaa 1 pussi lisää vielä jauhoja. Ei 2. Yksi pussi vaan. Noniin. Seitsemän, 4, 2. Nyt nää laitetaan tonne noin. Nyt tonne loput. Ei. Jes, vihdoin joku ostaa susua. Tää on kyllä niin halpaa, että ei siitä oo paljon iloa. Spagetti. Sää. 4, 5. Mitä muut täällä koneella pystyy tekemään? Pankki. Ja pystyy ottaa lainaa. Otetaan lainaa vähän. Ei jätetä. Pastaakin osti. Leipää 2 ja pastaa 11, 04. No kyllä otetaan vähän lainaa. Otetaan vähän lainaa. Manager.
Lisenssi. Saaks täältä? Jaa, no tossa. Cash here, restockeri. Storage. Eikä täällä vaan... Jaa, no tulkaa vaan. Miks? Toi kyllä ohitteli, mut... En valita. Ostatte kuitenkin jotain, niin... Niin mitäs sää? Laittakaa like, jos tykkäätte tällaisista videoista. Ja muistakaa seuraa niin, ja laittaa kello päälle, niin ette missaa tulevia videoita. Ja laittakaa kommenttia sitten, että mitä mun tässä pitäisi tehdä. Kahdeksan, 5, 7. Mitäköhän tapahtuu, jos mä laitan tolle vähän ylihintaa? Tai siis niinku... No näette sit kun tuolta tulee joku. Noniin. Okei. Juu. Jos mä laitan vaikka 5 syys... Pitää olla 5. No, mitä tapahtuu, jos mä laitan sentin alihintaa? 3,70. Eikö sä halua alihintaa, että pitää olla se oikein? 6, 7, 6, 96. No niin. Mitäs sä ostat? Jauhoja. Okei. Ajattelikko leipoo kaku? Ysi, 2, 5, 8. Sulla oli paljon rahaa. No niin. Leipää. Ja ei kun muroja 2 pakettia. Öö, 8. Kuinka paljon rahaa sulla? Anna mullekin vähän. Mäkin tarvii rahaa. Mulla on vaan 868 tällä hetkellä. On tosi vähän. Mä voisin ostaa se storage. Mutta en mä ehkä osta. Laittakaa kans kommentteihin, että mistä kaupungista te ootte, että missä kaupungista te asutte. En mä tiedä miksi. No, laittakaa muuten vaan. Ei jaksa vielä. Nyt kun tuohon tulee se juttu, että mä pystyn finissaa päivän, niin sitten. Mä oon muuten storageen level 3. Nyt laitetaan toi. Lähdetään täältä marketista. Täältä mä pystyn ostamaan lisää kaappeja. Kui. En mä vielä pysty ostamaan mitään muuta. Mitä täällä oli? Lisää laina.
lisenssi. No, ostetaan kohta. Täällä on... Okei. Tuolla ei oo onneksi vielä mitään. Mä pystyn sit kun mun storage leveli on 10, niin mä pystyn ostaa työntekijä. Ja 15, niin no toi on varmaan hyvä. Storage, en osta. Ostetaan toinen. Tänne tuli nyt lisää. Nyt pystyy ostamaan maitoa, teetä, kahvia, juustoa. Ostetaanko me nyt se? Kyllä mä mun mielestä tää on halvempi. Joten... Toi olis kyllä vielä... Joo, ostetaan tää. Close it off. Sinistetään se päivä eka. No ton verran. Joo, en mä osaa enää kävellä. Marketti tuolta Puraseen. No niin. Mihin tää laitetaan? Laitetaan se tohon kun tulee suoraan. Laitetaan se nyt hetkeksi tohon. Tää laitetaan. Laitetaan tää eka. Tää laitetaan tähän seinälle. Tollain. Toi laitetaan ihan siihen viereen. Noin. Sitten tää laitetaan. Laitetaan näitä vähän tänne päin. Laitetaan tää ihan tähän näin. Ja sitten nää ihan tänne seinäänkin. Mahtuukohan tohon vielä yksi tollanen? Sitten varmaan ostetaan lisää täältä. Ennen kuin ostetaan nyt lisää jauhoja 1. Ostetaan vettä 2. Ja vaikka maitoa. Ei. Ostetaan kahvia. Se kyllä maksaa aika paljon. Ei osteta vielä. Ostetaan noin. Ja sitten päästään lajittain. Täällä on nää. Laitetaan ne ihan ylähylle. Tänne tonne. Täältä tulee murot. Laitetaan ne tohon. Ja sitten tonne loput. Täältä tulee. Laitetaan nää tohon. Loput vaikka tonne. Leipä. Laitetaan tohon. Ja loput laitetaan tänne säilöön. Sitten tohon. Täältä tulee pasta. Laitetaan pasta tohon. Täältä jauhot tohon. Ja sitten sokeri tohon. Otetaan tonne. Noin, just siinä on aika paljon molemmissa. Sitten täältä vesi. Tonne. Loput tonne. Eli meillä jää vettä yli. Eiku. Eli sit pitää laittaa tänne näin. Oho. Sitten hinnat näille. 3,98.
vedellä on 25, 66. Laitetaan tosta open. Music player. Mitäs se tarkoittaa? Täällä meillä on laskut. Ei! Laskuja. No ne pitää maksaa. Täällä on kauppa auki. Sä tuut muuten tänne näin. Sä tuut muuten tänne. Joo, tää tyyppi tuli. Tää on vettä. Siellä on kylmää. Eikö siis, siellä on lämmintä. No. Okei. Säkin varmaan leivot kakkinnoilla. Mä kyllä tiedä miksi. No joo. No niin, sokeria, vettä. Susu. Oi. Joo, no okei. Ja tosta. Ja saa vettä 2 pulloa. Sitten 6, 8. Matteus. Haluatko sä testaa tätä? Kuus, 2,2. Ei sentään. Ujuma. Ei ku kananmuni. Jauhoi? Ei nyt. Pastaa ja munia. Joo. Eli kyseenalaista. Sokeria. Aiotko vetää sokerihumalan tänään? Kannattaa. Se on kivaa. No sä vast vedätkin. Sokeria 3. 9,43. Saat vetää seuraava. No niin, siitä härjää. No älä anna tästä, mä tykkään. 2 euroa. Tai siis $2.50. Ja 8. Space. Älä aloittelijan tuuli. Älä anna se teistä. Hei sä voit. Jaha. Ei oo juustoa. No ei oo vielä. Oma likas. Kun tuut tähän kauppaan. Ei vaan, tuu jatkossakin. Totta kai. Hei. 70. Noniin. Joo, noniin. Kaas, tuu jatkossa. Tuu jatkossakin. 17.03. Ei oo maitoa. Juu, vettä. Mene johonkin muuhun kauppaan ostamaan maitoa. Ei ku... Kyllä jossain kohtaa täältä se... Juu. Jos sieltä en oo. No niin, 3 asiakasta ja sitten tää video voisi olla paketissa, koska... Mutta ei murron paketissa. No ei, vaan paketissa. Se on siis No. Hei. jätkipaketti. Hei. Jätkipaketti. Oi. Hei, sun on pakko tulla jatkossa. 20 melkein. 35.
Noniin, mitäs sä? Oe! Oi! Sulla on paljon rahaa. Sori. Tasaraha. Oi. Sulla on paljon rahaa. Mitäs Aleksander? Ei sittenkään. Älä jo. Tasaraha. No niin, Miksi sieltä ne lähtee- antaa tasarahoja koko ajan? Ai jaa. Sehän valita. No ei. Kananmuna se. Tasaraha. Mitä? Ei ollut koffiita. No mut se oli ihan kallista sen kahvi. No niin, tää on vika asiakas. 72 senttiä. Mitä? Mitä? Ne oli dollareita ne mitä sä otit. Tollanen. Toi. Oho. Oho, toi. No niin, mä tulin siihen. No niin, mene. Tuolta tulee lisää asiakkaita. No niin, nyt se stuppi tulee sieltä uudestaan. No en mä jaksa lukea tätä mitään. 7, 4, 2. No aivan sama, mä vedän tämän päivän loppuun ja sit tää video kyllä loppuu, koska päivä loppuu niin video loppuu, koska miksei. En mä kyllä tiedä miksi, mut sit se loppuu. Ei ollut teetä. No ei ollut teetä. Älä mua siitä. Et tuu tänne. Juu, et tuukaan. Otan nyt tollai ja juu.